oppilaslistasta on yleensä paljon hyötyä. Jotkut ehkä pärjäävät näillä hallinnollisilla työkaluilla, mutta monella voi olla hyötyä Excelistä. Olen nyt lisännyt tänne keksittyjä nimiä ja lisäksi minulla on koulutie, sukupuoli, syntymäaika. Kun haluamme käyttää tällaista listaa ja suodattaa ja järjestää, meidän tulisi aloittaa lisäämällä tänne otsikot. Ja se tehdään klikkaamalla rivinumeroa ja oikeaklikkaamalla valitaan Insert lisää. Ja tämän jälkeen voimme kirjoittaa tänne otsikot. Tämän jälkeen valitsen kaikki solut ja teen siitä taulukon. Varmistun, että otsikko on ruksattuna. Tämän jälkeen taulukko näyttää erilaiselta. Tänne on ilmestynyt pieniä kolmioita. Näiden avulla voin järjestää joko sukunimen mukaan, etunimen mukaan, koulutien pituuden mukaan, syntymäajan mukaan tai ihan miten vaan. Voin myöskin järjestämisen sijaan voin valita suodatuksen, eli suodatan tässä ainoastaan luterilaiseen kirkkoon kuuluvia tai ortodoksiseen seurakuntaan kuuluvia tai sitten muut. Ja palaan valitsemalla kaikki. Ja jos minulla on toinen luokka, nimeän senkin samalla tavalla. Ja teen tästäkin taulukon ja nimeän sen. En voi nimetä tätä 3B:llä, vaan tämän taulukon nimen pitää alkaa muulla kuin numerolla. Jos haluan tehdä yhteenvedon, luon tässä uuden välilehden. Ja tähän voin vaikka kirjoittaa otsikot. Tämän jälkeen lasken, kuinka monta kuuluu luterilaiseen kirkkoon. Ja teen sen count if, laske jos. Ja tässä voin käyttää taulukon nimeä, eli 3A. Ja sen jälkeen voin valita uskonnon puolipiste. Ja lasketaan kaikki L:t. Voin samalla monistaa tämän ja toiseen lisään on ortodoksisia varten ja kolmanteen muut. Tämä voin tehdä myöskin luokalle 3B eli count if ja tämän jälkeen luokka 3B ja uskonto puolipiste L ja näin 11 kappaletta. Nyt voin tähän yhteenvetoon, menen siihen välilehdelle, voin tähän kirjoittaa yhtä kuin ja menen sitten välilehdelle 3A, valitsen tämän solun, joka näkyy sitten tässä kaavarivillä. Plus, menen 3B-sivulle ja klikkaan taas tätä toista. Ja Enterillä saan lukemaksi yhteensä 25.
Katsotaan sitten, kuinka monella on oikeus koulukuljetukseen. Samalla tavalla count if ja valitaan luokka ja valitaan koulutie ja puolipiste. Ja nyt haluamme ainoastaan ne, jonka luku on suurempi kuin 5. Ja saimme tässä lukemaksi 8. Eli menen tänne 3b:hen. Count if. Ja laskemme luokasta 3b. Sarakkeesta koulumatka, puolipiste ja suurempi kuin 5. Ja jos jokin muuttuu, eli Oskari muuttaa lähemmäksi koulua, niin muuttuu myöskin tämä yhteenlaskettu määrä.